Uuden musiikin kilpailija Lauri Mikkola, mitä sinulle kuuluu Voice of Finlandin jälkeen? Kiitos, hyvä kuuluu Voice of Finlandin jälkeen. Nyt ollaan erilaisessa kilpailussa jälleen kerran. Hyvä kuuluu. Biisejä on tullut väsäiltyjä ja pelkästään musiikkia oikeastaan Voice of Finlandin jälkeen. En olisi voinut toivoa parempaa. Mistä idea lähti siihen, että lähdet osallistumaan Uuden musiikin kilpailuun? Itse asiassa mä olin miettinyt sitä itse jossain vaiheessa, että mä osallistun tähän. Mutta sitten oikeastaan mun hyvä ystävä Sami Saari soitti mulle ja sanoi, että Late, ootko miettinyt se biisi, minkä sä teit? Että lähetä se sinne Uuden musiikin kilpailuun. Sitten mä sanoin, että niin, että paljon tässä on aikaa. Ja sitten sanoin, että pari päivää. Mä sanoin, että okei, mä lähetän. Ja sitten meni niin, että mulla oli 4 minuuttia aikaa ennen kuin siinä on joku lataushomma, että se aika meni umpeen. Niin mä sain just lähetettyä kaikki materiaalit Ylelle. Ja sitten sieltä tulikin yhteyttä, että otettiin yhteyttä, että onneksi olkoon, että oot mukana. Meni aika kiireeksi homma. Loistavaa. Miten sitä sun kappale Going Down, niin miten se syntyi? Tämän itse kappaleen mä sävelsin sen varmaan jotain 1,5 vuotta sitten. Silloin mä en ajatellut osallistua sillä kyseisellä kappaleella Uuden musiikin kilpailuun, mutta itse asiassa tämä oli henkilökohtainen sävellys, tein sen mun parhaalle ystävälleni ja kertoo tavallaan hänen sen aikaisesta tilanteesta ja elämästään, että ystävälle omistettu. Sä oot yksi tämän kisan tunnetuimmista nimistä. Tuoksi jotain erityispaineita sulle, sun mielestä? Ei tuo mitään erityispaineita kyllä. Että mun mielestä kuitenkin kaikki mennään suht samalla lähtöviivalla tässä. Että kaikilla on omat kappaleet ja kaikki on pirun hyviä biisejä, mitä on tullut. Että mun mielestä se niin kuin ei ole kukaan tässä etusijalla, ainakin mun näkökulmasta. Miten tämä sun esityksessä? Nyt ollaan vielä alkuerävaiheessa, mutta tulee sitä muuttumaan vielä sitten mahdollisesti Barona-areenalle, kun sinne päin pääset? Joo, kyllä esitys varmasti tulee muuttumaan, että ei pidä kaikkia paikkuja ampua kerralla. Mutta mä yritän pitää siinä semmoisen tietyn kaaren, että sit jos pääsee eteenpäin aina, niin tuo siihen jotain uutta maustetta. Muuten en todellakaan niin pistä kaikkia nyt tässä heti. Huomikossa valitaan myös Suomen Euroviisu-edustaja. Onko sulla jotain tiettyä rakasta Euroviisu-muistoa tai joku biisi, mikä on jäänyt vuosien varrelta sulle itsellesi mieleen? Euroviisu-biisi. No, täytyy sanoa päällimmäisenä, mikä on mielessä, niin Krista Siegfriedsin Marry Me-kappale. Kyllä se oli mun mielestä niinku just sopiva biisi Euroviisuihin. Ja se sai tosi paljon huomioon, hyvää sellaista. Ja mun mielestä noi kaikki palaset kohdallaan. Ja sit erityismaininta vielä viime Uuden musiikin kilpailulle oli tämä The Great White North. Ja se oli mun mielestä tosi hieno kappale, mikä niillä oli. Ja se vähän jäi harmittaa, että ne ei päässyt sitten pidemmälle, mutta mä toivon, että mä kuulen niistä jätkistä vielä, koska mä tykkäsin niistä itse tosi paljon. Jos sut itse valittais, niin miten sä aikoisit räjäyttää pankin Kööpenhaminassa? Kysyttiin aikaisemminkin. En mä tiedä, jotainhan siellä pitää tehdä niin semmoista, että ihmisillä tulee semmoinen wow-fiilis. Että ei se voi olla mikään perusrallatus, koska ihmiset kaipaa kuitenkin sitä jotain erilaista ja jotain. Niin kuin, pitää se mielenkiinto olla siinä. Et en vielä mä sitä tietenkään tiedä, mitä siellä sitten tulee tehtyä, mutta jotain rohkeaa, jotain semmoista, mikä varmasti jää ihmisten mieleen. Kiitos oikein paljon ja menestystä. Kiitos paljon.